No niin, täällä olemme jälleen voitokkaan ottelun jälkeen. Meillä oli loistava ottelu tänään. Tässä vieressäni seisoo joukkueen yksilösuoritusten mestari, tsemppari, hyvännäköinen kaveri. Ja häneltä kysymme nyt tässä muutaman kysymyksen otteluun. Miten kommentoisit omaa suoritusta? Olet aika vikkelä oluna kaverilla tässä viimeisen pari pelin aikana. No se on kato helppo, kun yhtä vaihtoa vetää, niin kyllä se jaksaa just se pari minuuttia vääntää. Joo, sillä lailla. Mites muuten on mennyt? Miten sun elämässä niin muuten katsotaan? En mä tiedä, mulla on kotiasiat ihan kunnossa ja kutis on ihan kiva laita. No niin, hieno mies. Otetaan seuraava suunnista sisään sieltä. Hejsan! Pare. Du spelade bra där. Ja, det var ganska svårt. Goalkeepern här, ja. Hur du säger om din egna spel? Ja, det var ganska svårt att rädda där för att det var så lite skott mot målet. Man måste hålla sig varm där ensam där vid målet. Det var inte så lätt. Ja. Har du tränat mycket På fritiden. det? Nej, inte alls. Jag har inte gjort någonting. Jag har druckit öl och suttit hemma. Ja, du är lite amis? Ja. Just så. Joo, okei. No jätämme tämän taas sitten ensi viikkoon. Tiistaina tavataan taas tuolla. No niin, saimme vielä tähän ekstraan uuden vieraan, eli tuomarin. Miten kommentoisit äskeistä ottelua? Oli kyyfi hallussa ja hyvin. Oli helppo peli tuomari. Joo. Siisti pelasitte, vaikka oli vaikea tuo hiekkakenttä. Ihan siisti peli. Te olette niissä aika kokenut konkari näissä kekkareissa vai miten? Vanha konkari. Vanha konkari. Ainoastaan Koivupurrasesta peliä tässä. Okei, selvä. Mitäs mun tekis henkilökohtaisesti mieli kysyä siitä vittusäännöstä, että miten te tuomarit sitä niinku, että onko se niinku ihan, että jos sitä itekin huutaa, niin se on siitä. Joo. Et jos se kuuluu riittävän kauas ihan omasta virheestä tai toisen virheestä, niin jos se kuuluu sillä ikään kuin katsomaan, niin siitä huomautetaan, koska näissä alasarjoissa on nollatoleranssi. Liitosarjoissa ei mitään. Paitsi sielläkin tulee varoituksia, jos he huudat riittävän kovaa. Okei, eli se on niinku, ensin tulee varoitus ja sitten tulee vasta keltainen kortti, vai heti Niin keltainen? siis huomautetaan ja sitten keltainen. Mutta jos huudat riittävän lujaa ja riittävän kovaa jollekin, siitä tulee suoraan. Sitten tarvii katsoa tätä nollatoleranssia. Se on vanha sääntö. Selvä homma. Kiitoksia.